Beautiful. Semmoinen. Joo. Osaatko soittaa vielä näillä jotain? Mitäs me soisit? Jotain vaan. Pystytkö Kari kertoa noista mikeistä jotain? Joo, toki. Eli ne on humbucker-mikit, mun omat kehittämät. Ja ne on edelleen mä valmistan niitä ihan käsin Kelan alla. Ja noi mikin kuoret on kans, siinä on kyllä teollinen muotti, jonka mä itse tein, ja sitten alihankkija on tehnyt ne itse kuoret. Ja jos vertaa perinteiseen humbuckeriin, niin tuossa on niin selkeämpi tämmönen, varsinkin jos panee paljon geiniä, niin se ei mene puuroksi se soundi. Eli jos panee oikein paljon geiniä, ottaa joku varisoinut, niin sä kuulet niin ne kaikki äänet, mikä on hyvä. Ja sitten siinä on nopea atakki tuossa mikissä, eli siinä on ihan oma karakteri tuolla mikillä. Et monet, niin kuin esimerkiksi Billy Gibbons, joka on mun hyvä asiakas kanssa, hän on ostanut 6 kitaraa tuollaisia, jossa noin mikit. Se toimii, ja se niin kuin Ronnie Woodilla, joka on myös iso asiakas, hän on ostanut niitä 16 kitaraa. Ja tietenkin tuo ulkonäkö on erilainen, että se heti tunnistaa ton mikin kyllä. Ja sitten mulla on bassomikki, jonka menee samaan kuoriin, että se on vähän leveämpi noin kelarunko, samoin kuin yksikeltainen mikki on kans, jossa on kans ihan, se menee samaan kuoriin. Mutta siinä on ihan oma soundi, mutta nyt ei ole kyllä semmoista kitaraa tässä paikalla, missä single coili, mutta joka tapauksessa. Oliko 12-kielisessä oulukielisessä siinä yläpuolella? Eikö se ole vähän poikkeavaa? Ei itse asiassa, ei. Kato, kun niitähän on 2 tapaa, siis että jommin kummin päin. Ja toi on aika yleinen kyllä, että siinä on toi oktavikielo tuossa. Ja samoin kuin tässä on vielä tää kakkoskielikin, niin siinäkin on oktavikielo, eli se on plain kieli, niin tulee Sä tavallaan hauskan kuulla siis sointu hajotuksia, kun siellä on. Joo, aivan. Beautiful. Monipuolisia soittimia. Karskavilla pystyy tekemään ihan mitä vaan. Ja harvalla baritonilla pystyy sillä soittaa, ja myöskin tämmöisellä 12-kielisellä pystyy aika mukavasti soittamaan, ettei tavallaan tarvii purra hammasta, että soiko ääni. Tulee semmonen todella inspiroitunut olo, että kaikki jotenkin kuulostaa ihanalta. Sustaimi on mielettömän pitkä ja kaikki harmoniataajuudet. Se on hienosti paketissa. Sitten voitais varmaan mennä sähkökitaroihin. Ja tässä me soitetaan myös Versol-vahvistimien kautta. Totta, se on hyvä muistaa. 2 erilaista. Mulla on tämmönen vähän isompi peli, josta mä en tiedä paljonkaan, mutta kyllä tässä soundaa hyvältä. Aivan. Eli se on tämmöinen double single indeed vahvistin. Siinä on 2 pääteputkea, joille kummallakin on oma volume.